The doors on the left side will open. Ollaan kiipeämässä just tonne Tsyyreito-pagodalle katselemaan vähän maisemia. Tässä on noin 400 porrasta kiivettävänä, niin ihan hyvä tällainen aamutreeni. Taas huomaa, että kannattaisi välillä jumpatakin enää aika aina vaan maata sohvalla syömässä sipsejä. Selvittiin. No, mitä nyt tuntuu? Ihan hyvältä. Vähän kyllä puuskuttit noin muutamat rappuset tossa, mutta kyllä tää näkymä oli taas sen kaiken vaivan arvoinen. Löydettiin tollanen kyltti, missä varoitetaan karhuista. Me ollaan mahdollisesti löydetty toi akakapuutto niin kuin mesta, missä se majailee, tämmönen kukkula täällä. Et harmi, ettei tullut toi hopeanuoli nyt mukaan. Toltais voitu lähteä jahtiin muuten. Tää olikin hyvä kohde tulla, koska täällä ei ole melkein ketään niin kuin matkailijoita. Et kaikki parveilee siellä Kawaguchikon asemalla. En mä tiedä minne ne menee, mutta ei ne ainakaan tullut tänne. Tää on varmaan niin kuin, ehkä yksi parhaimmista nähtävyyksistä täällä koko paikassa, mutta aika erikoista, että ainakaan ulkomaalaiset turistit ei ole vielä niin kuin löytänyt tätä. Tai sit se voi olla, kun tänne pitää kavuta noi portaat, niin ei ihmiset jaksa sitten tulla. Tosin autollahan tähän myös pääsee, mutta ehkä hyvä niin, että kaikki paikat ei ole täynnä turisteja.